onkin ensimmäinen asia. Täällä on paljon uusia ihmisiä, niin te häkellytte siitä, että missä kaikkialla mä täällä milloinkin olen. Eli tämä live, tervetuloa tähän, on paitsi tämmöistä yleistä jutustelua eilisen 6 kuvaa jäljiltä, niin myöskin johdanto siihen, että mistä mut löytää sosiaalisessa mediassa. Ja tämä alun sekoilu tässä antoi vähän käsitystä siitä, että täällä ei ole aina ihan helppo näitä jakaa, etenkin kun ei ole mitenkään teknisesti maailman lahjakkain. Aina kun on oppinut jonkun tavan, niin sitten Facebook muuttaa käytäntöjä ja sitten ei se enää toimikaan. Mutta lähtökohtaisesti mut siis löytää Facebookista. Moni on nyt löytänyt sen 6 kuvaa ohjelman jälkeen sen mun henkilökohtaisen Anne-Mari Ventelä-profiilin, joka on siis iankaikkisen vanha ja lähinnä ollut yksityiskäytössä, mutta mä eilen nyt hyväksyin sinnekin paljon uusia ystäviä ihan sen takia, että te ette mene hukkaan, kun olette löytänyt mutta siis työasiat löytyy Amma Ventelän ja ennen kaikkea Amma Ventelä _enkeliopas sivun takaa. Ja sillä nimellä sitten kun googlettelee, niin löytyy Instagramit ja YouTubet ja kaikki työasiat on Amman nimellä. Anne-Mari on se tutkijapersona, joka jollain lailla oli ehkä jo vieraantunut minusta, mutta tuon 6 kuvaa ohjelman ehkä yksi lahja oli se, että ehkä ne Anne-Mari ja Amma voi vielä ollakin ystäviä ja niiden tarina siinä yhdistyi tosi kauniisti. Täällä Zoomissa on chatti, voitte sinne kommentoida ja kysellä. Voin sitten välillä koittaa kurkistella myöskin noita Facebook-kommentteja, joskin sitten en varmaan kaikkiin nyt tässä tämän liven aikana Facebookin puolella oleviin kommentteihin vastaile, että ennen kaikkea täällä Zoomissa. Ja jos te katsotte siellä Facebookissa, niin sieltä löytyy Zoom-linkkejä joka puolelta, niin voitte tulla tänne mukaan. Täällä onkin jo ihmisiä. Ja tosiaan viime syksynä jo mulle tuli yhteydenotto ja sain kunnian tulla kutsutuksi 6 kuvaa radio-ohjelmaan. Se on mun yksi suosikkiohjelmia ollut ja aika pitkään. Mä oon kuunnellut sitä monta vuotta ja se on mun mielestä ollut aivan mahtava ja mä olin ihan häkeltynyt siitä yhteydenotosta, että mua siihen pyydettiin. Se siirtyi muutamankin kerran ja lopulta vielä kävi niin, että me tehtiin se ohjelma itse asiassa 2 kertaan, koska siinä oli teknisiä haasteita ja ensimmäinen nauhoitus ei onnistunut. Eli se mitä sitten eilen kuultiin siinä Rita-toimittajan editoimassa versiossa, niin se oli sitten jo toinen otos ja selkeästi ehkä vielä sitten parantunut versio siitä ensimmäistä. Ja se tehtiin jo maaliskuussa. Ja itse olin tosi onnellinen ja tyytyväinen siitä lopputuloksesta, mikä sieltä sitten tuli. Harvoin saa ihminen mahdollisuuden miettiä omaa elämäänsä. Pelkästään se, että se tuli se pyyntö mulle ja mä tiesin sen konseptin, että ihmisen pitää valita elämästänsä 5 kuvaa, jotka jollain tavalla valottaa sitä ihmisen elämänmatkaa, niin se oli tosi vaikea. Mä mietin sitä varmasti puoli vuotta siitä asti, kun se tuli se kutsu ja sitten vielä ihan viime metreille. Siinä oli varmasti puoli vuotta melkein aikaa, tai ainakin siis hyvin monta kuukautta, ja mä mietin, että
mitä kuvia mä siihen nostaisin ja mitkä siihen valikoituisi. Mutta sitten lopulta se oli ohjauksessa ja kun sitä sitten oli miettinyt, niin se oli tosi selvää, että mitä mä siihen haluan nostaa. Ja harvoin tulee tuommoista lahjaa, että saa miettiä etukäteen omaa elämäänsä niiden kuvien valossa tai siinä että minkälaisen tarinan niistä ensinnäkin haluaa esittää ja haluaa nähdä ja minkälainen siitä sitten muodostuu. Ja mulle se oli tosi suuri lahja yhdistää se tutkijaelämä, sitten kuvata se muutos, mitä oli tapahtunut ja peilata sitä tähän tämänhetkiseen elämään. Ja ajattelen, että siinä oli jotakin tosi eheyttävää siinä, kun eilen sitten sain kuunnella sen valmiin tuloksen, että koskaan noiden jälkeen oli se sitten mikä tahansa, että minusta on nyt jo tehty sitten muutamia tämmöisiä. Mä olin siellä Juhan Juttusilla YouTube-keskustelusarjassa myöskin maaliskuussa, ja sekin oli tosi onnistunut, mutta samalla lailla senkin jälkeen niin oli epävarma olo. Tämänkin jälkeen oli silloin sen studiokäynnin jälkeen epävarma olo, ei tiennyt, että no mitähän mä nyt puhuin, että mulla aina tulee suusta niin paljon tekstiä, niin ei tiennyt, että mitä sieltä tuli, mutta lopputulos oli mun mielestä itselleni eheyttävä. Ja siitä päätellen, että kuinka paljon ihmisiä on nyt sitten tullut tähän yhteyteen ihan siis vuorokaudessa, niin se on koskettanut monia muitakin. Ja sen takia halusin tehdä tämän liven, että kerron näistä palveluista ja ennen kaikkea vastaan yhteisesti niihin kysymyksiin, joita nyt jo 10 ihmiset on kysynyt eri viestikanavien kautta. Ja mä en pysty varmaan vastaamaan läheskään kaikkiin. Nyt voin kuvitella, että viikonloppuna tulee paljon lisää ja tämä hetki tässä, mä selitän kohta, niin tämä on vielä tosi erityinen ja aika on erityisen varattua, niin sen takia haluan kertoa ja puhua näistä jutuista tässä videossa. Ja tosiaan tämä yhteisö on rakentunut aika pitkälle Facebookiin. Mä tiedän, että on paljon seuraajia, jotka ei ole Facebookissa, myöskin YouTubessa on oma yleisönsä, että sen takia onkin sitten viime aikoina vienyt suurimman osan näistä Facebookissa tehdyistä tallenteista myöskin YouTubeen. Ja täällä Facebookissa tosiaan mut löytää Amma Ventelä nimellä ja Amma Ventelä Enkeliopas nimellä. Nyt kun monet pyysi mua ystäväksi siellä Anne-Mari-sivulla, niin se ohjaa sitten sinne tämmöiselle sivulle kuin Light, Joy, Abundance. Ja se on siltä ajalta oleva sivu, kun tein englanniksi. Ja ihan näistä tämmöistä teknisistä syistä johtuen mä en silloin halunnut missään tapauksessa toimia Anne-Mari-profiililla julkisesti. Olin siellä tiukassa henkisessä kaapissa ja sitten kuitenkin toimin jo englanninkielisessä maailmassa ja mulla oli asiakkaitakin, niin se jäi semmoiseksi erilliseksi ja sitten nyt oikeastaan jo 2 viimeistä vuotta niin mä olen pääasiallisesti toiminut suomeksi. Että on erilaisia yhteistyökuvioita, on kirjakuvioita, sitten tämä ykseysmeditaatio, joka on 2 kielellä, ja on mulla englanninkielisiä asiakkaitakin, mutta 97% mun työ on suomeksi. Ja sitten siihen perustin sitten tämän nämä Amma-profiilit ja sieltä löytyy se
löytyy se sisältö. Ennen kaikkea täällä Facebookissa se sisältö on rakentunut Ilon ja Valon ryhmään, jossa on pitkälle yli 2000 jäsentä. Siellä on viikoittaisia toimintoja hyvinkin paljon, viikoittaisia postauksia. Jaan lähtökohtaisesti aina sinne ensimmäiseksi asiat, ja näiden ryhmien siunaus on se, että kun ne on suljettu ja ihminen on tullut sinne, niin siellä on tietyt energiat ja se on oma energeettinen tilansa, eli jaan siellä enemmän asioita kuin näillä julkisilla kanavilla ja julkisilla sivuilla. Ja nytkin tämä on livenä kaikilla julkisilla sivuilla, ja tietenkin YouTube on myöskin julkinen täysin. Kaikki on täysin julkista, mutta se ryhmä on suljetumpi. Ja mulla on myös toinen ryhmä, tai mulla on hyvin, hyvin monta ryhmää eri kursseilla, mutta niin kuin näitä pääryhmiä, joissa tätä toimintaa on, niin toinen tärkeä ryhmä on Healing Us, Healing Earth, joka on kaksikielinen ryhmä. Se löytyy sillä nimellä ja siitä on tänäänkin ollut postauksia Facebookissa, koska meillä oli hetki sitten kello 13 siellä viikoittainen ykseysmeditaatio. Se on kaksikielinen ja täysin maksuton, kestää reilu puoli tuntia, hyvin merkittävä ja tärkeä. Me ollaan 2 vuotta tehty sitä työtä ja uskaltaisin sanoa, että se on paljon, paljon merkittävämpi valotyö, mitä me ihmisenä voidaan ollenkaan ymmärtää. Ja siitä on tullutkin meille monta kanavointia ja vahvistusta, että näin on. Kutsun siis lämpimästi mukaan, jos yhtään resonoi tämmöinen moniulotteinen ykseyden energiassa tehty valotyö, joka palvelee meitä, itseämme, ihmisiä ja maapalloa. Siellä Ilon ja Valon ryhmässä on joka tiistai 11.30. Ja aina joka tiistai tarkoittaa, että useimpina tiistaina ainahan ei voi olla vapaata siinä, ja nytkin on tulossa poikkeuksia siihen. Niin unohdin sanoa, että ykseysmeditaatio on siis joka perjantai kello 13, mutta joka tiistai 11.30 on Ilon ja Valon live, jossa sitten on milloin mitäkin. Välillä on vieraita. Useimmiten mä itse siellä nostelen enkelikortteja. Siellä alkunsa 3 vuotta sitten siitä, että mä nostelin enkelikortteja ihmisille, ja ihmisiä alkoi vaan tulla lisää ja lisää. Meillä oli vasta 3-vuotis syntymäpäivät, ja se tallenne löytyy YouTubesta ja tuolta ryhmästä. Suosittelen katsomaan, koska siinä käydään monia vaiheita läpi, ja se oli tosi hauska juhla ylipäätänsäkin. Perjantain ykseysmeditaatio kello 13, tiistain Ilo ja Valon live 11.30. Ne on niitä tapoja, jolla pysyy mukana, kuulee mitä tapahtuu ja saa myöskin osallistua keskusteluun. Nämä tavat on nyt niin, että yleensä pidän nämä livet täällä Zoomissa niin, että halutessansa täällä voi kommentoida tuolla chatissa, halutessansa voi tulla ihan näkyviin. On kaikki keinot käytettävissä ja jaan sitten ne tallenteet tuonne ryhmiin. Aiemmin nämä oli myös tuolla ryhmissä ja no, nyt tämä on myöskin, mutta noita Ilon ja Valon livejä ja noita livekeskusteluja yleensä en jaa täällä julkisessa profiilissa ihan sen takia, että mä hahmotan ne energiat ja sen energeettisen tilan vähän paremmin. Ja silloin kun me tehdään jotain meditaatioita tai jotakin erityistä ja yhdistytään korkeisiin energioihin, niin silloin se on helpompi tehdä niin, että mä hahmotan sen tilan, koska aistin nämä energiat. Jos nyt sitten menee näihin
työmuotoihin ja siihen, että mitä muuta tapahtuu kuin sitä, että on läsnä kyllä täällä somessa. Instagram-tili on ja sinne päivittyy ehkä vähän epäsäännöllisemmin kuin Facebookiin. YouTube-kanava on, sieltä löytyy kymmeniä tunteja jo materiaalia, kaikenlaisia höpötyksiä ja sitten näitä ykseysmeditaatioita, myöskin työpajoja, joita suosittelen. Niitä työpajoja on ollut nyt jo niitäkin kohta 3 vuotta ja parinkin vuoden aineistot löytyy varmaan sieltä YouTubestakin jo. Eli näitä puheita löytyy. Joskin täytyy sitten tiedostaa, että mun oma matka on ollut hyvin tämmöinen oman löytämisen matka, eli jos kuuntelee niitä vanhempia juttuja, niin sitten niissä pitää olla sellainen aikasuodatin, että ehkä kannattaa kuunnella uudempia. Ne on, niissä jo on muistunut mieleen enemmän asioita. Että alkuun mä olin itsekin aika haparoilla, mä tiesin asioita sieltä sun täältä, mutta mä oon sitten paljon semmoisen höpötyksen ja etsimisen ja kyselyn kautta oivaltanut asioita. Ja viimeinen puoli vuotta on ollut nyt sitten aika huimaa oivaltamista, että niitä ehkä itse kuuntelisin sitten mieluiten. Mutta jos koko matkaa haluaa seurata, niin materiaalia riittää. Mulle annettiin silloin jo 3 vuotta sitten, tai itse asiassa 3 vuotta sitten, kanavoituna kursseja alettiin antaa. Ja sitten silloin syksyllä 2021 niin sain isona latauksena semmoisen ohjelman, jonka nimi on Valossa-ohjelma. Ja siitä mä hiukan puhuisin. Se, minkä takia mä puhun nyt ennen kaikkea näistä ohjelmista ja sitten näistä yleisistä liveistä, on se, että mä sain nyt jo siis toistakymmentä yhteydenottoa siitä, että ihmiset haluaisivat henkilökohtaisia istuntoja. Mä ymmärrän sen hyvin, mutta nyt tilanne on se, että niitä ei ole tarjolla. Niitä ei ole varattavissa ja mä en osaa ihan sanoa sitäkään, että milloin sitten voi vapauttaa sen takia, että me ollaan lähdössä 1,5 viikon päästä Peruun 2 viikon työmatkalle ja sitten käynnistyy syksyn tärkeimmät kurssit heti sen jälkeen. Eli mun energeettinen tila on nyt täysin varattu. Myöskin fyysinen kalenteri on kyllä ihan täynnä. Eli ne pyynnöt niistä henkilökohtaisista istunnoista on nyt valitettavasti sen tyyppisiä, että mä pääsääntöisesti en voi niihin nyt vastata enkä luvata niitä aikoja, vaikka tiedän, että monet niitä toivoisi. Ihan muutaman ajan ohjauksessa pystyin järjestämään ensi viikolle, mutta ne on nyt varattu ja ne on menneet. Mutta ei hätää. Ajattelen, että se kokemus mitä suurin osa näistä henkilökohtaisen ajan kyselijöistä kaipasi omassa tilanteessaan, on saatavilla näiden yhteisten tapaamisten kautta ja ennen kaikkea sen Valossa-ohjelman kautta. Voisin jakaa teille Valossa-ohjelmasta vähän sen tietoa. Se linkki on kyllä löydettävissä tuolta nettisivuilta. Mä voin jakaa. Vielä voin kertoa sen, että mulla on töissä Maarit-niminen assistentti. Maarit hoitelee monia asioita ja kaikista
tärkein kommunikointiväline meille on info@amaventela.com sähköposti, jota Maarit hoitelee sen takia, että mä oon itse useimmiten näissä asiakashommissa hyvin varattu, niin silloin on kätevintä olla yhteydessä Maarittiin ja Maarit sitten vastailee erityisesti käytännön kysymyksiin. Ja täällä on nyt Valossa ohjelma. Se on muutosmatka, josta tällä hetkellä on menossa Valossa kesäkoulu ensimmäistä kertaa. Yleensä se Valossa ohjelma on aina puolen vuoden matka, on lukukausia, jossa kuljetaan 6 moduulia niin, että lähdetään liikkeelle nyt hetkestä, omasta tilanteesta, siitä missä mennään ja pikkuhiljaa edetään yhdessä ryhmänä, koko ajan kommunikoiden, jakaen. Joka viikko on live-yhteys, jossa saa itsensä joko kommenttien kautta tai sitten ihan mikrofonin ja keskusteluyhteyden kautta esille. Ja tämä toimii niin, että kun on kerran liittynyt tähän Valossa-ohjelmaan, niin sitten saa osallistua aina uusille kierroksille. Ja meillä on nyt ihmisiä, jotka aloittaa 6. Valossa lukukauttansa ja onnellisesti on mukana edelleen. Ja näytän kohta sen rakenteen. Mutta meneillä on siis kesäkoulu, joka tarkoittaa sitä, että saa nykyisen juuri päättyneen kevään koko sen ohjelmiston kuunneltavaksi ja sitten pääsee 18.8. alkaen mukaan siihen Valossa-ohjelmaan ja siinä on erikoishinta. Hinta voi tuntua korkealta, mutta se pitää siis sisällään valtavasti asioita, joita kohta jaan ja voin osallistua myös osamaksulla, eli edullisimmillaan 121 € kuukaudessa. Ja täältä voi lukea tätä sisältöä. Täältä löytyy myös paljon palautetta. Mä jaan niitä linkkejä. Meillä on paljon livejä, joissa on keskusteltu siitä. Ja täällä käydään läpi tämmöisiä asioita kuin oma arvo, omat rajat, terve itsekkyys, rakkaus itseensä, josta useimmat meidän ongelmat kumpuaa siitä, että me ei rakasteta itseämme, yhteys sisäiseen lapseen, anteeksiannon energia, omat rajat, muiden miellyttäminen, yhteys omiin unelmiin ja sisäisen kompassin käyttö. Me tutustutaan valon auttajiin, enkeleihin, mestareihin, oman sielun viisauteen, siihen, että mitä energia on ja miten me voidaan hallita omaa pärähtelyämme. Opetellaan manifestointia, kristallia ja öljyjä. Tähän ohjelmaan kuuluu 3 paketillista kristalleja ja öljyä, omien kykyjen aktivointia siinä suhteessa, että miten me voidaan välittää energioita, minkälainen meidän oma mestarin tie voisi olla. Ja tosiaan aina pääsee mukaan sitten tuleville live-kierroksille myöskin. Tämän aikana saa 20% alennuksen kaikille mun omille lyhytkursseille. Se ei koske VIP-valmennusta eikä Heikin ja minun yhteishoitoja eikä live-retriittejä. Ja nyt vielä ensi viikon ajan niin tämä kertamaksubonus on 30 minuutin henkilökohtainen selvänäköinen tapaaminen mun kanssa Zoomissa. Se menee sitten sinne syyskuulle, mutta kuitenkin. Ja se voi olla myös tämmöinen sielu- ja elämäntehtävän tulkinta. Ja vielä näytän nämä moduulien rakenteet. Eli ensimmäinen moduuli on Minä olen valossa, Linnassa Kaijaan alkulähteeseen korkeimpaan minään. Sitä, että me ollaan läsnä, me opitaan
hahmottamaan energiat ympärillämme. Toinen moduuli on Minä olen valossa, arvokas ja rakkauden arvoinen. Yhteys sisäiseen lapseen, anteeksi anto. Moduuli 3, Minä olen valossa ja korkeassa värähtelyssä, värähtelyn hallintaa, värähtelyn nostoa, kiitollisuutta. 4 on valossa ja oma pelastajani, vastuunotto omista energioista, oman voiman löytymistä. Moduuli 5 on energian vastaanottamista ja välittämistä ja sitten matkalla mestaruuteen. Ja täältä löytyy ne kaikki tiedot ja näitä klikkaamalla pääsee sitten maksamaan ja liittymään. Ja tähän voi liittyä nyt tuonne elokuun loppuun asti. Livet alkaa 18.8., mutta se energeettinen tilahan käynnistyy heti ja nyt saa tosiaan kaiken tästä katsottavaksi heti koko edellisen todella hienon lukukauden. Eli jos on sellainen tunne, että haluaa lähteä henkilökohtaiselle muutosmatkalle, jos on se tilanne, että tuntuu, että on kerta kaikkiaan valmis avautumaan sille ihmeelle, joka meissä itsessämme on ja minkä tämä henkimaailma avaa, niin Valossa-ohjelma on se paikka. Ja se on siinä mielessä erikoinen paikka, että kun se on täysin kanavoitu, niin se sopii sekä olitpa aloittelija tai sitten vaikka jo monta kymmentä vuotta henkisellä tiellä kulkenut, koska se siellä kanavoituna tullut tieto on niin moniulotteista, että se avautuu jokaiselle juuri siten, kun sen on tarpeen. Ja siellä on ihania ihmisiä ja löytää myöskin sitten sen henkisen kodin, mitä on ehkä etsinyt eikä ole oikein löytänyt mistään. Ja Valossa-ohjelmalla on 2 jatkokurssia, näkijä ja auttaja. Ja niistä näkijä edellyttää, että on käynyt Valossa-ohjelman ainakin 1 lukukauden. Näkijä käynnistyy myös nyt syksyllä 15.8. Ja keväällä sitten taas vastaavasti on auttajakurssi, jossa opetellaan avun välitystä. Ja sekä Valossa-ohjelma että näkijä käynnistyy nyt heti elokuussa sen perumatkan jälkeen. Sen lisäksi aina ajoittain avautuu VIP-valmennuksia, joista puhunkin siinä ohjelmassa. Niistä en nyt mainitsi sen enempää, koska juuri tällä hetkellä niitä ei ole tarjolla, mutta syksyllä niitä taas tulee. Jos se VIP-valmennus on jotakin, mikä heti sai sydämen tärähtelemään ja värähtelemään, niin sitten voi laittaa sinne info@amaventela.com viestiä, niin me voidaan laittaa odotuslistalle. Ja sitten mä sanoisin muutaman sanan siitä perusta, koska niin kuin sanottu, niin nyt te, jotka olette tullut tähän mun maailmaan ehkä eilen, niin olette astuneet semmoiseen tilanteeseen, että niin kuin siinä 6 kuvaa ohjelmassa mainitsin, niin helmikuussa olin Egyptissä ja löysin sieltä sielun työparini Heikki Lackströmin, ja Heikin kanssa me ollaan erityisesti sitten jo silloin ennen tätä maa-inkarnaatiota sovittu, että me yhdessä availlaan täällä tärkeitä portaaleja. Portaali tarkoittaa nyt tämmöistä energiatilaa, jossa maan energiat on erityisen voimakkaita ja yhdistyy sitten myöskin jollakin tavalla noiden kosmisten energioiden kanssa. Että on ollut tämmöisiä kosmisia portaaleja, joista on virrannut korkea alkulähteen energia maapallolle, ja ihmiset on ne sitten ihmisyydessänsä vuosituhansien, 10 000 vuosien aikana tuhonneet. Tämä voi kuulostaa nyt korkealentoiselta, jos et ole paljon tämmöisiä juttuja kuunnellut. Mun kanssa valitettavasti joudut niitä sietämään. Voit tietenkin hyppiä kaikki portaalijutut yli, mutta se on vähän vaikeaa, koska nyt mua on enemmän ja enemmän ohjattu nimenomaan tähän maatyöhön. Se on mun sielun tehtävä. Se on monien mun asiakkaiden sielun tehtävä. Me ollaan tultu tekemään tänne sitä asiaa, että maapallon värähtely nousee ja asiat menee täällä hyvin.
ja se tapahtuu täysin järjen hallitsemattomassa sydäntietoisuuden energiassa, jossa se ohjaus tulee tuolta ykseydestä ja alkulähteestä. Ja Peruun me ollaan tosiaan menossa. Meitä on lähes 8 ihmistä fyysisesti sinne. Se fyysinen matka ei ollut missään vaiheessa myynnissä, vaan ne tuli ohjauksessa ne osallistujat, joiden oli tarpeen sinne lähteä. Ja sen sijaan yleisölle se avautuu virtuaalimatkana, joka käynnistyy nyt sunnuntaina. Huomenna lauantaina kello 11.11 me Heikin kanssa puhutaan livessä. Se on toinen Peru-live meille. Aiempi löytyy YouTubesta ja Facebook-sivuilta. Me puhutaan siitä matkasta ja jaetaan sitä, että mitä meille on siitä nyt tullut. Me ollaan aikamoisessa aktivointien ja energiapäivitysten suihkussa tällä hetkellä. Ja se vielä osaltaan sitten tuo pientä haastetta tähän päivittäiseen toimintaan, mutta hyvin me tässä selvitään. Egypti oli oma juttunsa, me avattiin siellä tosi isoja portaaleita, muistettiin se tehtävämme, se oli oma seikkailu, siitä löytyy erilaisia työpajoja ja videoselityksiä, että mitä siellä tapahtui. Jos tämmöiset maan mysteerit kiinnostaa, niin suosittelen kuuntelemaan niitä, ja nyt sitten voi hypätä mukaan tähän peruseikkailuun, ei vaadita mitään taustatietoja tai taustaominaisuuksia. Se riittää, jos on kiinnostunut, ja hyvin kaunista hoitavaa energiaa on aina luvassa, etenkin kun Heikki on maisemissa. Kyllä munkin energia on hyvin, tai pystyy välittämään sitä yksilöiden energiaa, mutta erityisesti kun me Heikin kanssa ollaan yhdessä, niin silloin tapahtuu kyllä voimakkaita asioita. Meidän sielun energiat on suunniteltu niin, että ne täydentää toisiansa, ja silloin me voidaan tehdä voimakkaita asioita. Me ollaan Heikin kanssa jo toimittu sieltä helmikuusta asti yhdessä. Me ollaan tehty erilaisia portaalien avaamisia virtuaalisesti ja fyysisissä tilaisuuksissa. Ja ennen kaikkea meillä oli melkein koko kevään mittainen huhtikuulta huhti-touko-kesäkuulle menevä löytöretki ihmisyyteen -niminen matka, jossa oli iso joukko ihmisiä mukana, ja me koettiin siinä hienoja juttuja. Ja syksyllä on avautumassa myöskin toinen löytöretki, siihen voi tulla mukaan sitten ihan ilman mitään taustoja, mutta se alkaa syyskuussa, että sinne on nyt vielä sitten vähän matkaa. Valossa-ohjelma avautuu nyt heti, ja ne ei poissulje toisiaan, päinvastoin täydentää hyvin kauniisti. Mutta hienolla hetkellä olet tullut mukaan, jos olet eilen tullut mukaan tai tänään tai milloin sitten katsotkin tätä videota. Tämä sisältö pysyy nyt jonkun aikaa juuri tämmöisenä, niin kuin tässä kuvailen. Eli valossa-ohjelma käynnistyy elokuussa, sitten se sulkeutuu niin, että siihen ei voi tulla kesken kaiken mukaan, mutta sitten taas se vuodenvaihteessa avautuu uudestaan ja alkaa taas alusta. Ja jos siinä pysyy mukana, niin se syvenee koko ajan. Ja Peru on tietenkin aivan täysin ainutlaatuinen, että se kokemus on kertaluontoinen, ja tulossa on aivan uskomaton matka. Täällä Zoomin puolella en näe nyt yhtään kysymystä, voitte kysyä, ja voisin kurkata kuitenkin tonne Facebookin puolelle. Se tietenkin vielä ennen kuin mä menen sinne, niin mä jaan sen, että lähtökohtaisesti mulla on siis nettisivut ammaventela.com. Ne oli alun perin englanninkieliset, mutta kun laittaa kautta .fi, niin menee suoraan
suomenkielisille tai täällä voi valita sen kielen. Ja täältä löytyy monenlaista asiaa, muun muassa Perun virtuaalimatkalinkki. Sitten täältä löytyy tietoa näistä kursseista, heti kuunneltavista kahdenkeskistä istunnoista, joita ei siis ole nyt tarjolla, mutta ryhmäistuntoja ja sitten on palautteita. Ja täällä on myöskin tämä ilmainen ykseysmeditaatio, ilmaisia työpajoja, joita aina silloin tällöin on nyt tällä hetkellä ei ole nyt seuraavaa tulevaa tiedossa, mutta niitä menneitä on paljon, ja sitten nämä ryhmät, joihin voi liittyä. Se, mitä suosittelen lämpimästi, on se, että liittykää uutiskirjeen postituslistalle. Tässä tämä laatikko englanniksi, mutta täältä pääsee liittymään suomenkieliselle postituslistalle. Se on varmin tapa pysyä kuulolla ja ajan tasalla siitä, että mitä tapahtuu, koska tämä on, mä oon tämmöinen nopea ihminen, että mulla tapahtuu asioita tosi paljon. Viikon aikana voi olla monta liveä, voi olla monta tapahtumaa, ja siinä mukana pysyminen, ja ettei tule sellainen tunne, että no nyt mä missasin ton ja ton asian. Kaikki melkein löytyy tallenteelta, mutta näissä liveissä on tosi kiva olla mukana. Niin täältä löytyy asiaa, ja täällä on myöskin sitten tulossa seuraavaksi kohta, johon on tiivistetty niitä, mitä on tulossa. Aina tämä ei ole ihan ajan tasalla, mutta kyllä me parhaamme tehdään, että se olisi. Ja ryhmäistunnoista löytyy Perun virtuaalimatka ja siitä tietoa ja sisällöstä tietoa, ja sen hinta on 222 € ja voi maksaa 2 erässä. Lopetetaan se jakaminen. Ja sitten mä voisin, jos haluatte täällä Zoomissa jotakin kysyä, niin kirjoittakaa chattiin. Mä kurkistan tuonne Facebookin puolelle, että näenkö mä sieltä jotakin kommentteja jostakin ryhmästä. Tämä ajankohta on tietenkin semmoinen, että varmaan moni on muissa jutuissa ja katsoo sitten tallennetta. Muutamia ihmisiä seuraa täällä, mutta ei kauheasti teitä ole katsomassa. Ei nyt haittaa, ja voi olla, että mä en vaan näe sitten, jos siellä kommentteja onkin. Voitte kommentoida myös jälkikäteen. Tärkeintä nyt, että mä sain sanottua sen, että älä tykkää huonoa siitä ensinnäkään, että jos mä en ehdi vastata sun viesteihin, että nyt niitä viestejä on tullut aika paljon. Mä oon tähän mennessä ehkä mielestäni saanut niihin vastattua, mitä on tullut, mutta nyt jos niitä tulee hyvin paljon enemmän, niin on välttämätöntä myös levätä erityisesti viikonloppuna, nyt kun on tulossa ihan huimia asioita, niin mä sitten joudun elämään sen kanssa, että en ehkä ehdi vastaamaan kaikkiin viesteihin. Älä ota sitä henkilökohtaisesti, vaan kuuntele tämä viesti tässä, että olet sydämellisesti tervetullut mukaan kaikkiin maksuttomiin ja maksullisiin palveluihin. Molempia on, eli täällä on koko ajan maksuttomia asioita tarjolla, mutta sitten ne palvelut tietenkin, joissa sitten henkilökohtaisesti on läsnä ja teen sitä auttamistyötä, niin ne on sitten energiavaihdollisia, ja energiavaihtojenkin määrät vaihtelee paljon, että nuo ohjelmat on hintavia, mutta uskallan sanoa, että niissä on vastinetta sille. Samoin VIP-valmennukset on hintavia, mutta niissä energiavaihto on aina positiivinen,
eli varmasti saa rahoilleen vastinetta. Ja sitten on yksittäisiä valontemppeli-meditaatioita, joiden hinnat on sitten muutamasta kympistä, tai joskus niin, että voi valita itse sen, minkä maksaa. Mutta aina mennään semmoisella ilon ja helppouden energialla kaikissa asioissa. Aina voi ottaa yhteyttä ja Maarit sieltä sitten ainakin vastailee, että itse en pysty kaikkiin viesteihin henkilökohtaisesti vastaamaan. Ihan normaalitilanteessakaan, etenkään nyt tässä tilanteessa, kun teitä on paljon uusia. Mutta ihana, että olette täällä kaikki tulokkaat. Olikohan nyt jotakin vielä? Voisin nostaa tähän nyt meille loppuun kortit. Mä käytän paljon enkelikortteja. Olen huomannut, että ei nekään ole kaikille ole ollenkaan tuttuja, niin sen takia esittelen nämä kortit, mitä käytän. Käytän näitä siis niin, että mä siunaan ja pyydän, että ne enkelioppaat, kunkin kuulijan enkelioppaat ja oma sielun viisaus ottaa nämä kortit omaksensa ja antaa näiden kautta juuri sen ohjauksen, minkä kukin tarvitsee. Ja ne kortit, mitä mä käytän, on enkeli. Nyt tässä tilanteessa mulla on näitä aikamoinen liuta, mutta tässä pakassa, joka on tämmöinen kolmen yhdistelmä, niin nämä on kaikki Kyle Gray-nimisen brittiläisen näkijän enkelioppaan, enkeliopettajan kortteja ja enkelirukouksia niminen pakka. Sitten on Keepers of the Light, eli valonpitäjien pakka ja enkeli-orakkelipakka. Kaikki sen Kailin kortteja ja mä intuitiivisesti kanavoiden sitten tässä tuonne viestit. Ja koska meitä on niin paljon, että mä en ole enää pitkään aikaan oikeastaan voinut nostaa henkilökohtaisia kortteja näissä liveissä. Alkuun mä nostelin kaikille omia kortteja, mutta en ole pitkään aikaan pystynyt sitä tekemään, niin tehdään niin, että voit valita 1, 2, 3 numeron ja sitten sen mukaisesti saat sen viestin. Eli kiitos kaikki oppaat, enkelit, mestarit, kunkin kuulijan omat auttajat, että olette tässä läsnä, ympäröitte meitä, rakastatte meidät ja haluatte antaa meille nyt nämä viestit. Ja jos valitsit 1, niin se on tuo. Jos valitsit 2, niin se on tuo. Jos 3, se on tuo. Ja jos valitsit 1, niin kortti on myötätunnon energia ja se onkin mun lempienergia. Mä monesti aloitan työt ja meditaatiot ja tilanteet sillä, että me tuodaan mieli tähän hetkeen ja hengitetään myötätunnon energiaa. Se on vaaleanpunaista enkelienergiaa, joka on tosi kaunista ja hoittavaa. Eli voit heti saman tien panna silmät kiinni ja tuu tietoiseksi myötätunnon energiasta, vaaleanpunaista enkelienergiaa, jota voit hengittää sisään. Ja voit myös kietoa sitä hartioille, itsesi ympärille. Myötätunto itseä kohtaan on äärimmäisen parantavaa ja hoitavaa. Voit kietoa sitä myös eräisten asioiden, ihmisten ja tilanteiden ympärille. Kaiken sen ympärille, mikä kaipaa myötätuntoa meissä tai muualla. Mä oon selvänäköinen energioilla ja mä tosi paljon toimin näiden energeettisten tilojen kautta. Eli me voidaan mielellämme tuoda mieli tähän hetkeen ja sitten me voidaan pyytää erilaisia energioita meidän ympärille ja se ihme tapahtuu, että ne toimii.
Ja myötätunto on yksi niistä kauneimmista. Jos valitset ykkösen, niin hengittele tätä myötätunnon energiaa tässä viikonlopun aikana. Jos valitsit kakkosen, niin sulla on mahdollisuus kokonaan uuteen alkuun. Ja tämä kortti oli itse asiassa inspiraationa mun ensimmäisille suomenkielisille kursseille Askel valoon. Kurssi oli Valossa ohjelmaa edeltänyt kurssi. Sitä ennen vielä oli tämmöinen muutosportaali, jossa siinäkin tämä kuva oli inspiraationa ja kanavoinnin lähtökohtana. Eli on mahdollisuus astua vanhasta uuteen. Ja mun oma tarina on esimerkki siitä, että vaikka sä olisit minkälaisessa varjoksi se sitten kääntyi siinä vaiheessa, kun mä en avautunut sinne valolle, vaan itsepintaisesti pysyin siellä varjoissa ja sitten vielä aikamoisessa henkisessä hörhökaapissa. Mutta sieltä oli ovi ulos ja se on ollut kymmenille asiakkaille. Ja itse asiassa Valossa ohjelmassa on yli 100 ihmistä jo. Ja se askel sinne valoon on mahdollinen. Kiitos enkelit, että avaatte minulle uusia muutoksen ovia. Olen valmis. Jos valitsit kolmosen, niin tämä on korkeamman oppimisen kortti. Siinä on ylösnousun mestari Melkisedek. Ylösnouseet mestarit on vähemmän tunnettuja kuin enkelit. He on sieluja, jotka on oman matkansa ihmisenä, oppimisen matkansa jo tehneet, mutta he on valinneet sen, että he on jäänyt opastamaan tuonne näkymättömälle puolelle meitä ihmisiä. Eivät siis ole jumalia eikä meidän yläpuolella, vaan kanssakulkijoita ja ystäviä ja oppaita, samoin kuin näen nuo enkelitkin. Ja Melkisedek tulee siinä tilanteessa, että sinua pyydetään yhdistymään siihen omaan sisäiseen voimaan ja tietämiseen ja opiskelemaan, oppimaan. Ja jos se on Valossa ohjelma, niin toivotan sinut tervetulleeksi, ja jos se on jotakin muuta sulla jo tiedossa olevaa, niin käytä siihen aikaa ja avaudu. Mikään täällä mun maailmassa ei ole semmoista, että on pakko tietää tai uskoa tai ajatella samoin kuin minä, tai että on pakko tulla johonkin kursseille. Kaiken voi tehdä omalla tavallaan tai haluamiensa oppaiden tai opastajien kanssa. Ei tarvitse tehdä mun kanssa, mutta totta kai sitten mä oon iloinen jokaisesta, joka haluaa tehdä sitä matkaa mun kanssa. Mutta täällä ei ole mitään ostopakkoa tai velvoitteita ajatella tai uskoa tietyllä tavalla. Päinvastoin kaikki saa olla juuri semmoisena kuin on, eikä ketään tuomita. Siellä Anne kiittelee myötätunnon energiasta. Ole hyvä. Mä luulen, että tämä tietopaketti mun puolesta alkoi olla tässä. Kiitos, että olet tullut tähän mukaan. Kiitos, että olet löytänyt minut, olet kuunnellut sen ohjelman ja nähnyt minut siinä. Mäkin mielellään näen sinut, oli se tapa sitten mikä tahansa, että vaikka niitä henkilökohtaisia istuntoja ei ole nyt tarjolla, niin tuun mukaan sitten muuta kautta. Jopa tämä tämmöinen chatin kautta kommunikointi on ihan hyvä tapa kysyä ja sitten saada vastauksia. Ja etenkin tuolla Valossa ohjelmassa, jossa meillä sitten on pieni intiimi joukko ihmisiä, niin siellä voi tulla rehellisesti ja rohkeasti ja avoimesti myöskin esille kamerassa. Täälläkin saa tulla ihan vapaasti, voi tulla näkyväksi ja kommentoida, jos on jotakin, mitä haluaa sanoa tai kuulla. Siellä on siis, jos Zoom ei ole tuttu, niin siellä alapaneelissa
on se semmoinen chattiboksi, niin sinne voi niitä kommentteja kirjoittaa. Tai jos haluaa avata mikrofonin, niin se on myös mahdollista. Kiitän teitä siitä, että olitte mukana ja toivon, että nähdään vielä monessa paikassa tähän mennessä. Ja oikein hyvää viikonloppua kaikille, näkemisiin. Moikka!